Tervepä terve! Minä olen Patrik, joo. Joo, tuolla on tuolla pikkuinen räppivisiitsi Jonni. Mä saatan kuulostaa pennulta. Mä olen 10-vuotias, joo. Olen 3. luokana ja luokana. Ja sitten semmoista asiaa olisi, että mä olen Patrik Konatsu tosiaan ja kanavastakin te huomaatte sen, että olen sen nimin. Kyllä, rupean tekemään pelivideoita, saatan sitten tulevaisuudessa tehdä. Jopa saatan tehdä mopovideoita. Saattaa vaihtua kyllä kanava. Mutta tää on jo 4. kerta, kun yritän tehdä tätä esiintymisvideota. Tai eka video, miksi sitä nyt kutsutaan. Vaan mä mietin sitä. Joo, tämä olisi 25. Saattaa mennä vähän aikaa, kun laittaa tän YouTubeen. En tiedä. Saattaa mennä kyllä aina aikaakin, kun laittaan. Kyllä. En tiedä, onnistuuko tämä video tästä tarkasta. Vähän katsoa, miten tämä menee, tää systeemi. No, eipä mulla tän kummempaa ollut, niin tykätkää, jos haluatte, peukku ylös. Jos ette tykkää, peukku alas. Ja tilaikaanpa. Tehkää mitä ikinä haluatte, tai no ei ihan mitä haluatte. Minä olen Patrik Konatsu ja me näemme seuraavassa videossa. En tiedä mitä me teemme, vaan se nähdään sitten. Hei hei! Joo, anteeksi kun menee aina vähän aikaa, koska kuvaan kännykällä.